Euroopan mestaruutta puolustaa Roger Black, Iso-Britannia. Kaksi mestaruutta Stuttgartissa, sillä hän oli myöskin Iso-Britannian viestijoukkueessa. MM-kisoissa hän oli Schönleben jälkeen kakkonen, sitten Puolan Tomas Jedrusik. Jörg Weihinger oli pois. Niin, siellä onkin Italian Andrea Nuti radalta 8. Weihinger ei ole laisinkaan mukana. Nuti on juossut tänä kesänä 46.08 ja 4 parasta menee siis loppukilpailuun. Black, Schönlebe, Sanders, Nuoro. Ulkoradalla Italian Andrea Nuti aloittaa erittäin terävästi. Sitä vastoin Paul Sanders sai erittäin huonon lähdön. Ja tällä hetkellä jo Roger Black on ottanut melkein puolalaisen Jedrusikin kiinni, kun 200 metriä on hetken kuluttua juostu. Nenada Djurovic tuossa radalla 2 kannustettuna oman yleisön taholta pinnittää sinnikkäästi. Hyvin siinä kaartuu myöskin Thomas Schönlebe. Tähän hän tulee etusuoralle ensimmäisenä. Roger Black ehkä kakkosena, mutta Djurovic sinnittelee myöskin loppukilpailupaikasta. Nyt Black on ottanut jo oman paikkansa. Schönlebe taistelee itsensä kakkoseksi. Ja niin siinä vaan käy, että kotiyleisön riemuksi Nenad Djurovic ottaa kolmannen tilan. Ja voittoaika 45-47. Ja Djurovic on erittäin tyytyväinen. Hän oli tässä erässä kolmas ja pääsee sillä tavoin loppukilpailuun. Roger Black kuitenkin teki sen, mitä häneltä odotettiinkin, ja voittaa erän. Katsotaan, nyt näyttää siltä, että Puolan Jedrusik on sitten se neljäs mies, joka tästä menee jatkoon. Kyllä näin on. Iso-Britannian Paul Sanders oli hivenen pettymys tässä juoksussa, mutta eihän sitä aina voi onnistua. Näin jatkoon menijät siis Black, Schönlebe, Djurovic, Jedrusik. Tässä vaiheessa vielä valitettavasti kuva ei näytä Nenad Djurovicia, sillä hän johti, kun tultiin tuohon loppusuoralle, mutta Roger Black katsoi, että hänen on paras vetää tästä voittoon saakka. Kyllähän siinä selvästi rauhallisesti juoksee, vilpuilee sivuilleen niin, että yllätyksiä ei pääse tapahtumaan. Voitto tulee. Se takaa hänelle sitten mahdollisuuden puolustaa Euroopan mestaruuttaan, kun loppukilpailussa juostaan. Maailmantilastossa tuo Roger Blackin 44.91 tältä kisalta kesältä on vasta 10. Eli se kertoo vähän siitä eurooppalaisesta tasosta tällä matkalla. Ja koska juostaan semifinaaleja, niin miesten 400 metrillä on myös toinen erä, josta pääsee 4 miestä loppukilpailuun. Ja siinä on ratajärjestys. Suurimmat suosikit tuohon 4 parhaan joukkoon. Radan 3 Kornet, 4 Karlovic, 5 Frankovic ja 6 Dopelaj. Tilastoaikojen perusteella näiden miesten selviytyä jatkoon, sillä kaikki he ovat juosteet alle 46 sekunnin. Mutta aloitetaan alusta. Neuvostoliitto on Kolovatto. Dimitri Kolovatto juoksi välierissä 46.15. Hän on siis sisäradalla. Kakkosradalla on Jugoslavian Dejan Jonkovic 46.17. Ja tämä kertoo sen, että kun jugoslavialainen neljä tuosta ensimmäistäkin erästä jatkoi, niin tässä erässä heitä on 2. Heillä on kova 4x400 metrin tietty joukko. Kolmannella radalla on tämä mies, espanjalainen Caetano Cornet. Hän on Euroopan tilaston 5.
45-46 jään voitti viime vuonna Euroopan hallimestaruuden. Mutta kakkosradalla siis Dejan Djokovic 45-17. Sitten Cornet 45-46. Hän juoksee radalla 3. Neljännellä radalla Jens Karlovits, hyvä DDR-läinen. Tänä vuonna 45-50. Hän on kahden vuoden takainen Euroopan hallimesta 400. Viidennellä radalla on sitten paras jugoslavialaisista Slobodan Brankovic. Hän on juossut 45-54 Euroopan tilaston 7. Tässä Euroopan tilaston 2. Norbert Nobelait. Länsi-Saksa 45-22. Sitten Italian Rippaud 46-29 ja Iso-Britannian Louis Samuel 46-53. Yllätyksiä pitää tapahtua, jos Cornet, Karlovic, Brankovic ja Dopelait eivät selvitä itseään finaaliin. Ja toivottavasti yllätyksiä tapahtuu, sehän on tämän urheilun suola. Jos pelkillä tilastoajoilla näissä kisoissa elettäisiin, niin sehän on hyvin köyhää. Dopelait aloittaa kovimmin. Hän on ohittanut jo Rippaudin ja saavuttanut melkein Samuelin. Mutta Jugoslavian Brankovic juoksee myös hyvin. Hän on tuo tumman sininen punavalkoinen urheiluasu. Myös Karlovic on hyvin, mutta Cornet ei ole vielä tässä vaiheessa kyllä aivan kärjen vauhdissa. Dopelait, Brankovic, Karlovic ovat tulossa ensimmäinen osua. Ja kyllähän tässä nyt niin käy, että tämä nelikko, se hoitaa tämän homman, ei siinä ole mitään. Heillä ei ole vaikeuksia. Cornet tulee sieltä, sitten tulee Karlovic, sitten tulee Dopelait ja sitten tulee Brankovic. Tämä oli hyvin, hyvin paljon nyt sellainen tilastojuoksu. 45.01 on Cornetin voittoaika ja nämä neljä suosikkia menivät sitten huomiseen loppukilpailuun. Kummassakin erässä siis neljä parasta.